No, mä oon Peteri Kruunqvist ja tässä on mun vaimoni Sari. Sari Kakko-Kruunqvist. 4. kertaa täällä Thaimaan lämmössä. Ensimmäinen kerta Phuketissa ja siitä kolahti sen verran, että nyt ollaan 3 kertaa käyty täällä Pattajalla ja tästä ollaan tykätty tosi paljon. Kyllä se on tää stressitön ilmapiiri ja ihmisten ystävällisyys ja lämpö. Aina on lämmin. Meet mihin aikaan vuodesta aina on lämmin. Ja tietenkin hintataso on suomalaisista edullinen. Ne on ne muutamat parhaimmat asiat. No sanotaan, että se oli extempore. Joo, ja sanotaan, että se oli mun vanhempien, nehän nyt jää kohta eläkkeelle, mun äiti on eläkkeellä nyt ja mun isäukko jäänyt tässä vuoden 2 sisään. Niin se oli vähän se yhteinen päätös, että ei pitänyt ihan vielä ostaa, mutta sitten tästä Ollilan kautta saatiin kohtuuhintaa, niin ostettiin nyt sitten extemporea tämä asunto. Enemmän oli niin kuin varmaan puhetta, tai me ekana puhuttiin, että no jos sitten joskus niin kuin eläkeiässä, sitten ostettaisiin täältä asuntoja. Mutta miksi ottaa? Niin ja kato, kun mun vanhemmat kanssa, niillä kanssa kolahti tää paikka silloin, kun Phuketissa käytiin yhtä aikaa, oltiin poikien kanssa. Ja niille kolahti kanssa samalla tavalla kuin meihin, että ne on kuitenkin, että yhteispäätöksellä sitten. No me saatiin, se oli karkeasti arvioiden noin 25 000. Et se oli pikkusen listahinnasta alaspäin, että me saatiin edullisesti tämä asunto. Joo. Mutta siinä noin 25 000 vähän yrittäjät. Meillähän on niin siellä verhot valmiina, ne tuli siihen hintaan ja peitteet. Et siinä oli siinä oli, että saatiin kohtuuhintaa. Sillä rahalla saa 38 neliöisen kaksion, että avaimet käteen periaatteella. Ollaan oltu nyt ensimmäistä kertaa tässä asunnossa ja tosi tyytyväisiä ollaan oltu. Että ei ole niinku meillä mitään moitteen sijaa. Ei. Kaikki meni ihan nappiin. No netin kautta, että siinä oli yksi muukin vaihtoehto oli, mutta Hans Lankari nyt otti ensimmäisen sitten yhteyttä ja sitä kautta tämän Joonin kanssa juteltiin ja sanoin, että ei ihan vielä olla ostamassa, mutta tarjosi sitten siihen hintaan tai silleen just sopivasti, että sitten tultiin kuitenkin aika pian siihen ostopäätökseen siinä. Että itse asiassa Joonihan ne hoiti kaikki, ettei meidän tarvitse kun lähettää rahaa aina välillä Joonille. No problem, että kyllä se niinku ihan kiitettävästi, ettei niinku mitään ollut sellaista, että kaikki hoitui ihan. Että kyllä siinä ainakin me saatiin Joonilta tosi hyvää palvelua, että sähköpostilla ihan, ja rahasiirrolla Suomesta sitten. Ja aina saatiin uusia valokuvia, missä vaiheessa tämä rakennus on. Lasketaan eläkepäivät, että voi olla täällä pitempään. Ja voi olla, että ehkä myydään sitten eläkeessä. No se ehkä, että sanotaan, että jos sen saisi vielä tuosta ihan merenrannasta joku kattohuoneesta vielä joskus. Että se on sitten kaukainen haave, mutta kyllä nyt jos kerran vuoteen täällä sen 3 viikkoa pääsee käymään tässä vaiheessa, niin helvetin hyvä. No taksi menneen tulleen Bangkokista tänne ja takaisin. Joo. Sen kautta ja se menee niin vaivattaa. Ei, muutama retki meillä on. Joo, tossa käytiin Koh-Sametin, Jooni järkkäs me Koh-Sametin retken nyt tässä viikko takaperin. Minkälainen paikka se on? Hieno paikka, Paratiisisaari, että hieno paikka. Että se on yksi yö siellä ja pari päivää. Avoimin mielin, että terve järki mukaan. Ja tietenkin totta kai täytyy ajatella se, että mihin sulla on rahaa. Että, no joo, ne olisi tarjonnut rahoitusta myös, mutta me hoidettiin se taas omalla rahoituksella taas tuolla Suomen päässä. Mutta terve järki mukaan ja sanotaan, jos Thaimaaseen tulee, niin se kirjeenpipo kannattaa kyllä jättää sitten kotiin. Että täällä on sitten näkee ne hyvät ja huonotkin puolet tässä maassa. Että
Niin, Me ollaan itse viihdytty ja tämähän on täällä, hyvä että- sijoitus. Ja no sijoitus ainakin sijoitus Omalla meihin lailla. omaamme Niin, itsemme, kyllä, että, kyllä. että kyllä se voin suositella että omasta puolestani. Ainakin meillä on 100% luotto Jooni, että ei ole mitään ongelmia ollut tässä. Mitä ollaan vuosi tässä kohta asioitu hänen kanssaan, niin kaikki on hoitunut niin kuin pitää. Hyvä palvelu. Ei ole mulla mitään huonoa sanottavaa. Et voin suositella.